Nyt on jääkiekot kuunneltu ja piti vielä pysähtyä tuohon kylätti risteyksen kahtomaan jatkoerää, että miten käy, kun justiinsa alakon. Minä että viettää siinä vartin asti. Joo, ei tullut Suomelle mitalli. Tai periaatteessa pääsin minä ite jatkopelleihin siinä mielessä, että kun assuu täällä Ruotsin puolella. Semmosta. Sehän kävi pikku katastrofi mulla silloin sen koivupinon pelastamisen kanssa, kun kotiin, tai hallin pihalle meni yöllä ja aloin pakkaamaan kamppeita, niin huomasin minä, että saatana mulla puuttuu toinen mikrofoni, että missä se on. No nyt tulin täältä samalta suunnalta hakemaan nyt kuormaa, mistä otin niitä koivuja. Niin pysähdyin koivupinolle, niin pitkään piti katella, että missä se on tuo. Siinä se oli tuota auto oven kohdalla, kun minä muistan, kun se tuli toinen auto sinne risteykseen odottamaan, kun se otti sieltä risteyksestä eri ilman puita. Niin kiireessään nakkasin tuon kameran tänne autoon penkille. Niin en tiedä, miten se sitten tuo mikrofoni on mulla tippunut siihen. Siellä se oli ojan penkalla ja vielä sattui niin hyvin, että ei ollut tuota mikään reikä niin ylöspäin, että se oli semmoinen silläpinta ylöspäin, että ei sinne ole mitään vettä päässyt tai muutakaan sisälle. Pölyisiä ja vähän hiekan pölyssä se oli, mutta ei sitä kyllä satanutkaan mitään. Katsotaan pelitteleekö tämä, kyllä minä tätä puhaltelin puhtaaksi hiekan pölystä. Tai jos kuuluu Oululta ääni, niin siinä on syy. Tsemmottii. Katoanko jäniksiä jo, elääpä kirmaa sieltä alla. Kolmatta reissua tuun täältä jo hakemaan. Kello on 11, eli sehän on viikon vika. Viikon vika kyseessä. Huomenna on perjantai, niin rapin vihon sen Audin sinne verstaalle. Se oli puhe, että minä alako viikosta tuon, vaan johtajalla oli Haaparantaan menoa, niin tuota iltapäivällä, niin minä käyn huomenna viemässä sen Aatoin. Pääsee samalla kyyvillä tuota pois sitten, niin ei tarvi asiasta tehdä lähteä sinne ajelle. Mitenhän minä teen? Otanko minä tuosta? Pysyyköhän se tämä pino tuota? Pysyyköhän se tämä? Minä en tiedä, tuleeko tänne huomenna ketti. On se kyllä vähän sen näköinen, että minä täältä jo niin hyppäsin yhden pinon tuosta vaan kaksi pinnoa ohi, niin minä tästä jo otin. Tässä oli samanlainen tilanne, että se oli tuo toinen pää tuosta, niin alkoi olla jo tyhjempää. Tämä ei kaiju mihinkään tästä, nämä on niin matalia. Ja tuohon jo melkein on ajan penkkaa vasten tuossa. Pitääkö näitä tuota kerätä näitä pikkunysää tältä pois? Eipähän jää tuota paha mieli kellekään, että kun on hypää. Tässä on tämmönen pikku, sopiva tämmönen multalaani, niin
Eikä tällä on vielä mitään tuonne 2 kilometriä ainakin tuonne. Oi, kääntä paikalle. Eipä se kummenen tilanne, kun siellä on samaa hommaa. Lingon on samaa tässä. Samaa tässä veivata ympärittämään. Missä kohtaa se on se kärryn keulat? Nuun tuo. Laskepa nyt pölyä vähän sitä näkkiä. Noin, tuosta ja nyt linkku antaa mennä, että se ei tipu tuolta penkalta alas. Siinä on, ja no ei sinne edes ojaa oo, kun se on tuommoinen vähän niinku luiskamainen tuo laitatus. Tuollahan, eikö se on tuolla kauempana se oli näkkyt. Otetaanpa siitä ne loput. Otetaanpa tuo puhelinmatka. Täällä kyllä hirveästi on kenttiä, mutta kaiken varalta kyllä sen verran tuota tuolla ylhäällä. Ylhäällä ottaa komppia. Oho, se meni vähän ohi. Ohi meni, joo. Tää katoo vielä pissata. Tää kahtoo vielä, että yhden kuorman verran. Sen aika lailla saman verran on valehdellut molemmilla kuormilla, kahdella kuormalla nyt. Tää kahtoo, kun se viileni tämä ilma nyt. Pitäisikö se lähteä? Anna pikkusen lähemmäs. Tuossa minä äsken, yhden kuorman, edellisen kuorman minä tuossa otin yhdestä pinosta. Äelettä nyt täältä kävin mitä minä kävin. Yhden kuormahan minä kävin hakkeen tänne. Niin sai hypätä ihan. Sain hypätä ihan niinkö kunnolla tuolta perkele monesta kohtaa ottaa tuota. Me on tuossa tuota harventaneet tuota. Harventaneet niin täällä on näitä pinon näkääreitä vähän joka kohdassa. Heti oli tuki jalka tyhjän päällä, kun yhden kohdallisen otti. Oho! Mitenhän se tuon pajun kanssa käy? Pajun kanssa käy. Taas se rinksutti. Joo, ei oikein Suomen pelistä niitä osaa sanoa, että minkälaista se oli, kun tuli kuunneltu tehtaalla vähän aikaa. Kerkesin kahtoa tuota kolmannen erään alakkua. Siinä kun oli tuota puru puraattamassa kuormaa. Oi saatana, sillä oli tuommoinen. Purattamassa kuormaa. Tai jo oottelin tuossa ketjun ottopaikalla.
osaa oikein analysoida peliä iso. Hyvästi larmi, alarmi pelasi kyllä tuota maalissa tämän peli, että olisi kyllä suonut voitu. Kuulon perusteella niin ylivoimaisesti paras peli Suomella kyllä oli tuo. Mennään nyt tehaskin viikonlopun aikana, niin tuota aloittavat tuu. Onko se niinku vuosi se vuosihuolto vai mikä se onkaan? Ensi viikon on kuorimo kiinni. Pitää niitä rassata noitakin. Kevät seiso. Keväthuolto seisokki. No se on mahtaa ollakin aina tähän. Oho. Tähän pallaan, kun se on tuota kesällä mä alakka. Miten se on? Niin se taitaa olla. Melko hyvin on pörriäisiä ainakin oli edellisellä kuormalla, kun tuosta lastasin. Lopulle 20 oli vielä lämmintä silloin, vaan nyt jäähtee. Mitä 11 astetta, kun sitä nyt oli. Oli sitä päivällä ja olin tuota 26 astetta, kun se näytti pösössä mittari, kun minä ajelin tuota tuurin vaihalle. Alkaa olla ihan semmoset niin sanotusti ihmisten kelit. No, ihmisten keli. Kysyis nytten tuota muutaman vuoden tämmösiä helteitä, vaikka ei oo talvea ikä. Nostiko se kaikki? Nosti se. Uuden viestejä, ei kun kolomiota pukkaa vai? Ei oo signaalia. Tässä ne katellaan melkein pyhän aikana netissä, että löytyisikö tähän peltoreihin mittaan vaikka pikineitä tai semmosia tosi kesäajaksi. Alkaa tuo vantuskeli niin olla tuota tai lapaane, miten itse kukaan ainakin sanoo, ohi. Alkaa olla niin musta, että joutuis melkein pestattu. Tuossa ei ole mitään hätää, tuossa pinossa. Eikä tuossakaan.
tuo saavi kansi jäähäi. Tuosta minä otan loput, mitä mulla jää, mitä tuohon jää. Vai ja puoli nippuako siinä on? Vai jouva puu, ei konna tässä enää. Onhan tässä enemmänkin. No ei se haatta saavi tuolta ottaa kuitenkin tuota. No, miksi minä sen aina sammutan? Oi. Tässä melkein kaivella tuota. Sortsitkin on näköisellä. Alkaa olla sitä aakkatta saa vitut. No ei näy yöllä se vielä niin jäähty. Päivävuorossa niin saavi varmasti olla sortsit jalassa. Tydydydydyt. Otetaan matusta tuon kevyt kourallinen ensin. Tarvi kovin hirmuisesti tällä lailla näitä. Mitä se on? 37 kilometriä, kun se oli ajomatka. No, pyörähtikö se millekään mallille niin tuo keppi musta? Oho! No sehän pyörähti sille mallille, että se on siinä eessä justi. Tässä ihmeen kuivaa on tämä. Mä en tiedä, näitä kestää kyllä melkein, mä opin sanoa, että täytteen laittaa. Täytteen laitella. Oho. Täältä sen ekaa kuorman vein ton kaasuporraan. Siellä oli enempi tuota kuusamolaisia kuin ketään muita koko tehasalueen tai mittakopin pihalla. 3 kuusamolaista puuaattoa oli minä. Vai ei tullut raatilla käyttää, kun oli outoja kuskeja. Terveisiä vain jos kahtoo. Ei, ujo poika ei tohtinut tulla käymään juttusi. Ei sen puoleen minä kyllä hirveen monesti kyllä niin jääkään juttuselle tehtaalle. Jos ei vastakkaan satu kävelemään. Silloin voi raataa vähän aikaa. En ole sen tyylinen, että ajan kenenkään viereen, että alan raataalle.
kynnystä siinä alkaa olla. Ei oo ihan vielä täyslehti. Se on vähän niinku reilun puolen vähän. Eipä se, kun se ei satanu mitään. Niin mitenpä ne alkaa vihertämään, kun ei vettä saa. Maassahan sitä kyllä on vettä, mutta vettä he ylhäältäkin päin tulla, jos meinaa sen. Alkaa kukoistamaan kunnolla. No. Nyt se meni väärä. Väärä loveen mulla tuo. Olisiko se siinä keskikohta? No. Sehän mietti. Tätä mä tuolta Ei mä oteta kakkoa tippu tuonne väliin. No. Peru on sääskeä puhaltamaan, kun oli silmä kulumassa. Niin. No, sehän on survottu semmonen vesakko. Se on oksasta roikko. Yövuoron paras päivä, tai niinku yövuoron viikon paras päivä, viimeinen yövuoro. Ai että, minä taas oli päivällä, minä 8 tuntia, minä aamulla katon minne, minä 5 asti katon tuota. Minä otan Heinosen sille jäsentillaan, niin sieltä oli jäsenille tullut tuota Espanjan reissusta video, niin se meni aamulla 5 asti sitä kahtossa. Sen kahtoi ja minne yhteen asti, kun minä nukkuin. Niin tuntui, että ei jaksa kiivetä ylös sängystä. Oli joten niin veto pois. Miten se tuo tuolta kääntyy tuolle? Pannaanpa se siihen. Tuolla on tuolla metässä vaikka kuin mahdoton noita havuja. Yrittääkö noita ottamaan? Ropurikuskilla jää nyt tuota. Tuo koivu vielä tuosta pois, kun se kuitenkin nousee matkassa siitä. No nyt siellä on 6. Voihan pirskattu. Joo, tässä laittoi viestiä tuolla. Että tässä sähköpostia minä tein
että se ei ole Facebook-sivua ottanut haltuun, niin laittanut sähköpostiin viestiä, että nähtiin tuossa tehtaalla yhtä aikaa, vaan eipä te kun tiedä, kuka on minkäkin näköinen, vaikka se on. Enkä minä ole Facebookissakin, niin vaikka siellä näkee nimet ja muut. En ole sen verran stalkeri, että käyn kahtomassa jokaisen erikseen. Yltääkö tuo vielä ottamaan tuota? Eikö se on vastapenkka? Saasko tuntuu nyt tuon koron kävelytetty? No, vähän ei. No siin. Ja siellä näkyy muitakin tuon. Oikeinko ne mahtaa olla kuivajais? No, otetaan tuo kuitenkin tuosta kun alettiin tuota urkkimaan. Seuraava pino. Ai tuon sama osa on luokka jättää puumi ylös tuohon. Noin. Jätetään jalat levälleen kuitenkin, kai se sopii tässä mehtätilä kulkee. Tässä oli kontortat ajettu erilleen, mutta ne taisi loppua, niitä taisi olla tuolla. Mistä minä aikaisemmin ajin. Eilettä otin ja sitten nyt tänään se eka kuorma. Taisi sitten tämän päivän kuormassa niin mennä kaikki ne kontortat. Tässähän ei ollut, ei. Enkä vissi ollut auton kättin kehekään levittää. Joo, en kerennyt laitasuojaa laittaa, tai en muistanut silloin yöllä laittaa, kun oli tarkoitus, kun puhelimessa olin, kun hallin pihalle tuli. Lähdin siitä vaan ajelemaan sitten. Tänä päivänä minä sen laitan sitten, purin kuormaan sen. Kuorman silloin johtajalta kuorman tullessa, niin. Hoksi sitten me tiedän sen johtajan ruuan. No, eipä se samaa patua kuin se on kerran laitettu. Siitä pannaan jengoja. Ei oikein laittaa tohi aijat, tämä on vähän kengän alla tuntuu semmoisen nuoskalta. Kyllä niitä vaan noita pörriä siellä on. No. Kumpaa kautta minä, täältähän minä vissiin olen laittanut kyytiin. Otetaan niin matalemmaksi. Ei on se vielä sen verran jämäkästi tässä, vaan niin kuin eilen se koivupino, niin sehän oli kuin niin kirjoitin nyt tuonne Facebookiin, että se oli niinku kun siivakka kuin sievästi otti, niin se oli niinku käärme oliko.
tälleen kun sievästi niitä koivuja siitä otin, niin se aalto oli se pino siinä. Sitä vaan, että se ei tuota kippaan nurin. Yleri on taas sen kulon, että on sorkkuteita pitkin ajettu. En tiedä mikä tämä mehta on, kun tässä oli hirveästi on noita leimapuita, tai meidän maalattuja puita. Näkyy tommosen sinivalkoisia maaleja noissa. Joissakin puissa. Tuossakin taas. Taas näkyy tuossa tänne päin. Onko ne tuota siirtämässä valtionrajaa? Eikä tuo muuan kaheli tuossa itäpuolella. Otanko minä matalemmaksi tämän, vaan mitä minä teen tämän pinon? Jos tänne ei kettää tuukkaan huomioon, niin kyllä vissiin Volovon tulla tänne. Tää on melkein laittaa sille viestille kuskille, että ottaa tästä ainakin kuorman, jos käyni. Jättää nuo muut kasattut. Rauha. Tämä on kyllä niin rappeita puita, että rapsakoita puita. Rutisee vaan, kun kouralla puristaa. Oho, meni väärälle puolelle. Kummin pää siinä on tyvi. Tässä on taakse. Ei. Oikein. Pitkä pose toisella, että laitetaan se. No. Eipä sinne passannut, kun ne pitää olla etutyveikäs. Tuostahan se saadaan mitä me leikosin. Mitä me leikosin etutyviin. No vähänkö kevenee vain nämä puut, mitä edemmäs tulee tätä tietä tää. Sen voi sanoa, että se tuli kerralla niin jo piti. Vieläkö tämä reuna saadaan tuolla? Samallaan. Suunnalleen kanssa samallaan. Eipä onnistunut ihan samalla. Tuo puu saadaan tuonne tolopattaaksi. No, menikö nyt se? Pienillä liikkeellä, niin kuin kippätä tavaraa käsittelisi. Kaikki tietää.
tietää, miten se menee, miten menee. Toivottavasti se on se sähkörokki purkamassa. Sopii tätä kaahan nämä punkit. Annaanpa ne nyt oikein kunnon kuoru. Tivuppa pätkä siitä pois. Vielä ei huutelee takaa tyhjisiä. Noin, mitä se nyt alkaa? Mitä se nyt alkaa on? Pannaan tuo tuonne reunan. Ei vähän ainakaan oo Krukkenissa ota siltä. Kyllä se siinäkään loppuunsa hirveen korkea on se alitus sinne nelostien alla, kun tullaan tuossa. Siellä on joku kuusen oksa. No. Joo, se jää tuohon ilmasäiliön päälle. Tuo. No. Eikö sitä saa kiinni mukaan? Ei ole kotona. Siinä ne menee tehtaalle asti. Muistan ottaa siellä pois. Menikö se liian pitkälle? Ei. Otetaan tälleen. Pitää panna viestit tuonne ryhmään, että jos tuota joku tulee tänne, niin ottaa tuosta. Pikkusen jäi niin ohi, meni ohi tämä aamu. Taas vaihteeksi. Oh.
On sillä vissiin puita tuolla alla, mutta ei noita niin paljon oo, että se tuota nujen varraa jää pitoo pinoo, jos se kaattuu. Emme kaipaa sinua. Otamme nyt täältä. Tää vähän helpottaa kuitenkin. Niin se ei ainakaan niin luista nuo puut tuota. Sitten se on työmaa, kun ne tuota, sillä viuhkamaisesti tuossa luistaa tähän tielle. Nuo. Ottaa tuota. Tasaisesti tuosta. Ei hirmu korkea jää ja siitä kuitenkin vielä saavi tuota sitten. Yksiltä sijoltaan tuota seuraavakin kuorma, että ei tarvitse. Nyt se ei oo enää niin pahan näköinen. Tämä alako painamaan, nämä puut, kun tuolta alako vähän keskemmältä ottaa. Ei kuitenkaan ihan 80 tonnia. Näkyyhän tulla taas olevan 80 tonnin lappuja roskapöntössä päällimmäisenä. Oho, ehkä joku puu on menossa maata kohta. Minnehän se meni se puu? Eikö se vissiin jääkö se nojaamaan tuonne? Mistä minä otan viestetään taas? Siitähän se tulee alemmas tuon pinon päin. Oho.
se kuitenkin, että konemiehetkin on tehneet jo sillä alun pitäen täällä näitä pinoja, että ne ei ole kauheita kekoja alkanut tekemään. Mutta ne on älyneet, että ne ei varmaan tule pysymään pystyssä. On se nyt. Otetaan me molemmat ketingit siitä, kun ne sattuu olemaan. Tarjolla siitä. Tämä on liian pitkä, että kun mulla on, laitanko minä oven kiinni vai painanko minä tuosta? Paina. No joo, nytpä se on vähän sillä niinku ortingissaan tämä homma, kun ei tuota. On niin sanotusti niitä nipu ja puolikkaan nökkösiä tossa. Jääpä sillä niinku siistiin kuntoon tuota. Ei oo tuota. Sen näköinen niinku on. Sottaan lähetty. Eikö se tippu tuohon viereen näkyy? Pikkusen se niinku painuu, ei pahasti, mutta ei pahasti, onko mulla se kiristäjät auki? Oh. Onko varsinäkin? Ui saatana oksa, kun Leo kantakkis. Mikä se täällä? Täällähän on joku. Oiku mennyt. Päällekkään nuo silin. Ei oikein oo hyvää nää menneet. No. Monta on päällekkään mennyt tuohon. Nyt se vähän helpottuu. Tahtoo olla, että menee poikki sitten. Ne on tuolle piällekkään. Kuinka tuli perkele painava tuo puu? Pitääkö se vaan pyöräyttää toiselle puolelle? Olisiko sitä niin vaan huoman tuskissa? Se menee nyt perkele. Sääski sitä joo. Oitama oli melekonen pötikkä. Pannaan tuolle pinoon puolelle. Sieltähän se löytyy. No. Tydydyttyt. Tuh.
semmotti. Eikä se aata kun lähtee. Lasettama kohti Mottaniksplatsi. Suorite pitää tehdä tuolla. Tuolla. Isomman tien laijassa täällä on. Täällä ei ole niin paljon kenttää. On se mukava, kun on valossa. Silti pitkät päälle piti laittaa. Ei se mukavaa, kun näkee tuota tien muodot, että miten pitää toi. On tässä joku reissu vielä jäljellä. Tydydyttyt. Joko nyt oli... Ei ollut WhatsApp-viestikö oli tuo... signaalivaroitus. No. Ja se meni vissiin jummiin, kun he laittaa niitä. Ei se ihan ole niin sillain kuiva tämä tie. Tämä on vähän semmonen kuminauhamainen kuin tämä tuota. Aavistukin, niin on kyllä nousehit tässä tämä nostattaa, mutta tuota, se on vähän semmonen tietenkin rampoliini tämä tie. Pikkusen niin semmoinen sijaseleikäkin vielä, niin tämä pieni tota... Tämä on vähän semmoinen semmoisen sieviä muljautuskohti, että jos ei niin korjaile, niin se saattaa tuota, lähteä tuonne sorakolle menemään ja sitten se on menoa. Tuo se on pehmyt tuolla raitteen ulkopuolella. Tässä esimerkiksi. Joko se alkaisi tuota olla tuota sillä mallilla tämä nettiyhteys. No nyt taas. Siitä näpäätään tuota Parmassa. Noin ja takaisin kuorma ja siitä vaihdetaan vastaanottopaikka ja lähet. Sinne se lähtee. Sinne se lähti, joo.
Joo, oi kauheata kun menee tossa. Hirmuisella kierroksia, eikä vieläkään ole hiastimen tuolla toiminta-alueella kierroksen. Pitääkö ne kahvikuppi herrysästä tuossa? No joku raptori. Ei, no ei, no mun vanhoja jälkiä. Vanhoja jälkiä. Tuonne pääsee on tuota henkilövaunulla saapi ajia. Ei katsiin lähteä syöttämään tehasta kohti. Niin. Joo. Jaha. Ei sitten. Nyt mä siitä vielä tuota maailmanpelastusainetta ja sitten menovettä. Menovettä tuota. Pärjää tuota johtaja huomisen päästä. Joo, mikähän täällä on tapahtunut, kun jaa, siinä oli hälytysääni, että jos kortti oli liian pitkä, niin tuolla rupesi niinku sireeni soimaan. Mikähän tuo homma on ollut, että se on tuo revitty auki. Kiilataan tuolla pöntöllä, kun ei kerran pystynyt muuten laittaa. Ei ole niin houkuttelevan näköinen. Katsotaan tämän, minkä väristä on muuten täällä tämä ai. Se on melko kirkasta, ei ne oo. Se vissiin sitä jakeluvelvoitetta jokainen laski niin paljon. Sen takia kyllä tämä uusi hallitus tuli. Uusi hallitus tuli valtaan täällä, niin nää sanoo, että ne laskee polttoaineen hinnat, että se, kun sehän oli joku määrä aika, oliko se vuosi vai kaksi vai miten se oli. Se alennushommeli. No se on tosiaan nyt eurossa, niin se taitaa olla siellä euro 50 hujakolle joitain senttejä päälle. Tuo litrahin. Ei sitä paljon mene naftaa, kun tuosta kävi 37 kilometriltä kolme reissua. Mitä tässä meni? Montako napsua kehtaa lirruttaa? Noin. 154 litraa. Pannaan vielä maailmanpelastusainetta. Tuossa sirklekoolla, kun ei tota, kun se on sen katoksen puoleinen pumppu, dieselipumppu on ollut monta viikkoa, että se on
10 litraa kun lasket, niin siinä menee minuutti kaksi, kun semmosella tahilla tulee sitä ainetta siinä. Niin minä ottaen nyt pitää AdBlueta laittaa, niin minä olen tässä preemillä tankannut. Tää soivohan tämä on. Tää preemi kumpi. No preemi se taas tää on. Mitähän se nyt rupesin miettimään? Minähän odotan. Reboot lukkee tuo. Täällä. Nyt oikein värkki. Onneksi tämä on semmonen, tässä ei kortti voi jäädä sisälle. Tää se oikein tekee. Tulikaan tänne jotta valoja tänne taa. Ei täällä lue mitään. No niinkö joutu sitten niin ajamaan tuohon Circle K:lle, että saa vitun maaliman pelastusta tankki. Rebootti sinne lukkee tuossa alakulun. Eikö se sitten tunnu, tuossa sammuu se tuu pumppu. Laitetaan stop. Nyt se vilkuttelee valoa. Katsotaan vähän ahkaa mitä se tekee. Alaako tuossa nuo? Viikon viimeinen kuorma, niin eihän mikään kiire tässä on mihin. Nyt se vilikuttaa keltaista ja init busy. Nyt Skalix Carsport-verkke. Nyt lippa Ellerförin skortti. Ne tulee yöllä nuo päivitykset aina. Se on monesti joskus 2-3 aikaa matarengissä, kun siihen sellille meni. Se varmasti on tuota. Joku uptoteeringi menossa. Tämäkin se vissiin on niin. Minähän se on se antenni täältä hävii. Pitkä on näkynyt se antennikin täällä. Onko tässä jotta terroreja käynyt sitten? Mikä homma se on? Siinä on antenni ollut ennen tuossa. Minun mielestä tuossa mittarin päälle, että se on niinku pellaa. Tässä ei niinku kiinteätä nettiyhteyttä ole, että se ottaa mobiili. Ilmeisesti mobiiliverkon kautta. Semmotti. Sehän mulla jäisi juurakko tänne. Vieläkin tänne rungon väliin, joka kaikki muut tuota. Isot teryt otin pois. Minun käsityksen mukaan tuossa jossain niin on tuossa. Eikö miten se tulee? Niin tuollahan se meni. Elikkä tuolla on se. Missä on niitä asualueita ja semmosia. Minun mielestä siellä on joku. Onko se joku narkkien hoitopaikka tai joku semmonen. Eli joskus tuossa mittakopin pihalla niitä pirun hörhöjä kävelee. Tässä ei talvipakka, sellainen teepaita päällä mua. Narkki siinä käveli. Piti auto sammuttaa vaakalle ja lyö ovet lukkoon. Kun meni mittakopissa käymme ja koko ajan tuota
kahto, että se ei pirttiin. Eihän ne helvetti niinku hoksa, että siellä on ovi auki tuossa mittaukki. Se käveli niinku sieltä mittakopin asemalta, niin mistä me ajetaan kuorman kanssa tuonne purkuun. Niin. Tai niinku pois siitä mittaaseman pihalta. Niin. Se käveli sinne risteykseen. Ja minä silloin menin mittakoppiin ja totta se ei älynyt, että siellä on ovi auki. Nää helvetti, nehän putsaa kaikesi. Tai särkee ainakin, jos eivät vieni. Eikä se muuten miehillä niinkään. Tietenkin, vaan tässä niin paljon mahdoton naisia on. Naisia tuota hakeautolla ja puuautolla kulkee. Siitä on parikin naispuolesta kuljettaja on sanonut, että on niinku nähnyt tuota sen, että niitä hiippailee tässä. Niin. Ei tiedä mitä niiden kanssa tekee. Nyt. Alkavat tuota käymään käsiksi. No joo, ekkat siinä. Minä lähden työnnättelemään himaa. Muistinpa tuossa, että eipä ole tullut syöttyä. Oli niinkin kurmea ateria kuin Kivikylän tuota lihapullia. Ja ihan pelkkiä lihapullia, tommonen pikkunen pakasterosia, mikä tämä on, minkään kokoinen. Onko tämä 2 desiä, niin täällä on 3 desiä. Siihen kun muutaman nakkeleen lihapulle ja chili explosionia laittaa explosion, mikä se on semmonen silimylly, niin siitä reilusti, rohkireilusti pyörittäni siliä sekka ja lämmättäni, niin ai että, nyt heti alkoi hiki valuu. Oi. Ei joku puotella himaa. Suomalaiset näkyy tankkaa aika voimakkaasti tuota sirklekohta. Sitä nesteen kortilla saapi ainetta sirklekolta. Ja minä en tiedä, saattaa tuosta preemiltäkin saada, missä minä kävin. Ei kun ei nesteen kortilla, Tepolin kortilla joskus ennen saa. Se taisi olla silloin Mariestadissa. Niin joo, Mariestadissa, joo. Siellä sitä tankattiin. Teploilin kortilla. Mariestadi oli kyllä ihan mukava paikka. Kyllä. Mukava paikka. Minä muista, onkohan minä kertonut sitä tarinaa. Oltiin siinä se on Buffalo Steakhouse, eli pihvi ravintola pelkästään. Oltiinhan me oltiin jo hyvää aikaa siinä asuttu jo Mariestadissa. Tai Mariestadista Kristiinehammin joku parikymmentä kilometriä siinä leirintäalueella. Ja mä lähdin taas kerrankin viikonloppuna niin käymään pihviä syömässä. Ja sitten kun vanhempi mies oli kans siellä, tai kenen kanssa oli siinä, istuttiin, että lähdetään käymään vessassa, käytiin kuseelle. Jatkaporukka jäi istumaan sinne. Meidän pöyttä syöttiin siellä viimeisen päälle pihviä ja oli lankun päälle laitettu pihvit ja pursottimella perunamuurit siihen ja siihen vermeet, pelit ja vehkeet lisäksi. Tuori piti tuo kamera laittaa mulle lattaaksi, jos se sattuu loppumaan tämä virta. Niin. Eikö se ole mulla tuo inverterin käppäällä tuolla pitää laittaa tuu. No. Väärä reikä. Niin tota.
tosiaan pursottimella niin laatettu oikein perunanmuusit. No me syöttiin siinä se etelääijän kanssa tuota vähän joutumia, mutta lähdetäänkö mä kuseilla tosiaan vessassa. Mentiin siihen baaritiskin päästä, kun siinä oli niinku semmoinen pienimuotoinen baaritiski, mistä ne kantoi sitten ne ruokapöytti, niin sitä juotavaa. Ja tilattiin kalja siinä ja katsottiin, että no Piru, tuossa on simsakan näköisiä semmoisia, vai olisiko siihen aikaan jotta mitään nelikymppisiä ollut. Ja no minä itse olin tästä jo aikaa 17 vuotta, niin tuota itse oli 25 silloin ja 28. Että no siinä on semmosia näppäreitä nelikymppisiä pöniä ja pari kappaletta istuja. No mä sitten meinaa tulla nimi tuota sanottu millä nimellä. No sanotaan vaikka Jussi tälleen niinku kansankielellä. Kaikki aina sitä sanotaan Jussiksi, niin Jussin kanssa hyökättiin siihen, otettiin kaljat kooreen ja mentiin istumaan pöytään. Me siinä legendaan nakeltiin sitten niille pöydille. Kaikki mahdolliset ruotsin ja englanninkieliset sanat käytettiin niiden kanssa, mitä se on. Varmaan joku 15-20 minuuttia niiden kanssa höpötettiin siinä. Ja siinä vähän niin tuumaltiin, mutta no, totta sitä osataan jotta puhua, kun tyttärillä niin naurattaa. No sen kun saan sanottua siinä, niin toinen tytär sitten sanoo, että voitte te suomeksikin puhua. Että he on Suomesta lähtösi, että asunut täällä jo parikymmentä vuotta. Katottiin siinä Jussin kanssa pitkään toisia silmiä, kummallakin naama tuli punaisena, että voi helvetti, että nyt mokaattiin melko pahasti. Mutta mistä te tietysti, että me suomalaisia ollaan? Sitten no, he on teitä monena viikonloppuna jo kahtonut ja nyt siellä istuttiin siinä parin päivän päässä. Sääski menee muu. Parin päivän päässä istuttiin siinä ja sitten kyllä tätä on kuunnellut jo aikaisemmin aikaisemminkin nähnyt teitä täällä, olette käynyt syömässä ja kuunnellut, että vaikka ei ole tohittu tulla juttu sille. No ei, ja siinä tovi aikaa istuttiin akkojen kanssa samassa pöydässä ja no sehän oli, kertoo sitten historiaa, että hänellä oli niinku mitähän minä sanoisin? Sillä oli vähän semmoinen synkempi historia. Ei sillä naisella, mutta sen entisellä miehellä. Oli tämä, ei tämä nainen niin liittynyt millään lailla niihin hommiin. Niin aikana on joku En itsekään tiedä. En ole kyllä, onkohan koskaan edes kahtanut sitä juttua, että onko se edes tosi. Mutta se sanoi, että hän oli niin vähän pakko lähteä Suomesta pois. Se pyöri jossain hämäräjengeissä se ukko ja ne oli sitten se hämäräjengin porukka, niin ne oli kylmäksi lyönyt se sitten tulla. Miksi se sanoo? Uskaltako sitä ääneen sanoa YouTubessa semmoista sanoa? M-U-R Heikki A, niin kylmäksi lyöty se ukko. Nehän oli jäljestänyt sitä akkaa, niin se oli suojeluun päässyt ja sillä oli ollut pakko lähteä sitten Suomesta pois. Mutta siitä ei oli jo silloin 97, niin eiku 2007, niin parikymmentä vuotta aikaa, että ei ollut mitkään tuoreet tapahtumat. Ei, siinä sitten aika me höpäytettiin ja se meni kiinni se ruokapaikka ja tää lähti ne tyttäret meille sitten oppaksi koko köörimatkaan ja lähdettiin baareja kiertämään sen Mariestadiin. Mentiin jopa sen, päästiin jopa semmoseen, no minä olin
No olihan ne tietysti minuahin nuorempia meidän porukassa, mutta ne ei ollut silloin muistaakseni. Olikohan ne lomilla vaan? Lähtikin jonnekin muualle. Muualle sitten pari, vaan minä ja sitten tämä Jussi ja pari muuta, niin lähti. Sitä mentiin ihan semmonen K30 ravintola muistaakseni oli silloin. Sinä iltana oli niin K30 ikärajaa sinne. Baari, niin eihän se minä, enkä minä sinne pääse sisälle, että pari vuotta jäävi vaijaksi ikään. Että ei oo hätää, ei oo tämän näköinen. Se otti minut niin käsikynkkään ja käsikynkässä käveltiin ovelle ja sillä oli tota... Tuttujahan ne varmaan oli ne vaksit siinä ovella. Se näppäsi paperin rahaa sille kouraansa, että joo, ei muuta kuin siitä vain sisällä. Montako teitä on. Sinne mentiin sisälle ja siellähän bileeteltiin kovasti. Ja sitten oli toinen, oli tuo... Ei se, joo, silloin katon, niin oltiin valomerkkiä sitten sillä baarissa. Taksilla lähdettiin sitten ajamaan, niin... Ei, mehän otettiin tyttäret kyytiin ja me tävin ihan kotiin asti molemmat ja käytiin kotiin viemässä ne ja sitten me painettiin omalle mökille taksilla ja se oli muistaakseni se reissu sitten, kun se taksikuski niin antoi meille oman puhelinnumeronsa, että tota milloin vain tarvitte kyytiä, niin soittakaa hälle. Niin eihän sille tarvinnut tuota... Tosiaan kun... Mä että no miten se onnistui, kun ei me osata oikein puhua. Tuota, sanottiin sille akalle, että tuota... Sanoo sille taksikuskille, että... Meni kyllä, niin silloin se taisi jotenkin mennä. Että se levittää, että ei osata oikein kieltä. Että ei tarvi muuta kuin kelloa aika sanoa, että kyllä hän tietää, minne tuntuu. Kyllä ne... Kello sen verran osaa sanoa, että kello aika. Ei, se siitä taitaa olla kuvia himolla jossain niistä. Mitä on niitä paperikuvia vielä. Se ei saattu pitkän aikaa niin istua mökin pihassa se taksikuski, kun se tuli tuota hakemaan meitä. Sitten ei tässä ole mitään kiirettä, ei hänellä ole mittarikaan päällä. Oletteko te tunnutte olevan niin varmoja kulkijoita tässä joka viikko? Hän otti teidät niinkö huosta. Sama oli Kristiina Amissa sitten, kun nyt oli siellä. Ja silloin ne osoite oli Handwerker Carton Fjurton, eli 14. Niin tota... Siinä taisi oli kaksikin semmoista taksia, niin niille kun soitti, ei niille tarvinnut sanoa sen kummemmin. Osa oli sitten, että sanoo vaan, että niinku osoitteessa, joo siihen missä on puuauto, mutta joo siihen justiin, sen sisään pihalle. On se mukava, niin joten niin se on jännä, kun tulee tosiaan. No erottuuhan sitä tietenkin massasta aina, kun ollaan porukalla ja suomen kieltä, kun höpötetään ja tai ollaan höpötetty, kun jätkien kanssa tuolla ollaan liikenteessä oltu, niin sehän aina niin kiinnittää sen huomioon, justiin on niin taksit ja portsarit ja tämmöset nää. Niin kuin Kristiina Hamissa, niin siinä mikähän se on se kuppila, en muista enää sen nimeä, se mahtui vaihtaakin nimeä. Siinä oli päivällä pirun hyvä lounasbuffetti jo. Sitten oli iltaa asti, oli pizzaa ja mitä sitä kaikkea sai. No, osaako jotain hampurilaisia. Sitten muuttukin, oli 10 eteenpäin niin yökerroksiin. Niin, siinä oli ne portsarit, niin... Nehän alkuun oli tuota... Vähän kahteli, että taas se tulee tämä Suomi-klaani tänne. No nää muutaman kerran nakkasi pihalle meidät ja... Ja tuota... Seuraavana viikonloppuna taas, niin ne sitten, että jaa, taas tuossa kunnossa. Ja
Mä tai joo niin ollaan, mutta ei, ei me niinku vaikka olla näin päässä, niin me ei mitään pahaa tauta, eikä aleta riehumaan eikä mitään, ja pyyveltiin anteeksi niiltä. Ei ne alako sitten ne portsarit, niin siinä kun alako joku nuokkumaan jossain pöydässä, niin se tuli olokapäähän tavuuttamatta. Mä muistan alako, kun ne, se taisi sitten kun minä yksin olin siellä, jäin yksin tuonne Kristiinehammiin, niin nää taas ihan nimeltä jo tulla, että Petri, että tuu 10 minuutiksi tuonne ulos seisomaan. Minä, että en minä halua vielä pihalle. Ei, ei, että me 10 minuutiksi pihalle, että tuota. Käy vähän happea hakkaamassa ja sitten katsotaan tuota uusiksi. Mutta se ei vaan homma. Minä mennään pihalle, kävelin kiltisti voi. Höpöttelin sen portsarin kanssa siinä. Siinä päästi porukkaa sisälle. Ei se. 10 minuuttia oli tähän, nyt ei muuta kuin pirttiin vaan. Ja niistä vaan valomerkkiä asti liipastiin sinne tanssilattialle. On ne siinä vaikka. Bueno, monihan ei varmaan näistä ryppyreissujuttuista tietenkään välitä, vaan ne on kuulunut tähän, kun kulkenut täällä. Niin. Hyviä muistoja on jäänytkin, eikä ihan kaikkia ei pysty kertomaankaan. Mitä on tuota tapahtunut. Lyystaalissakin silloin 13 vuonna, niin vappuna, me lähdetään vappuna baariin. Se oli semmoinen kamla jäänevaksi tasu, niin oli siinä se vanha tuo rautatieaseman rakennus, niin siinä oli yökerhoja. Edellisenä pyhänä käytiin siellä, ja sitäkin edellisenä, ja sitäkin edellisenä pyhänä käytiin siinä. No sitten me lähdetään vappua juhlimaan perkele, että tämä on työmiesten juhla. Ei ristin sielua koko kylässä. Ei mikään paikka ollut auki. Eikö se taisi siellä ruokakaupan takana? Mikähän se olisi yksi ruokapaikka, semmonen hieno ravinto. Mutta se ei meni 10:ltä muistakseni kiinni. Kiinni. No siellä muutama ölperö kerettiin juo poikin kanssa. Sitten me tuonne Eime kylän taksia. Niin siinä kylän poikia peräsi sitten siinä. Olisikohan se joku eeppa ollut tai mikäli ollutkaan se värkki, mihin topaattiin siihen. Mä olin kyllä, että ne pysähty kohdalleen, niin kysyin, että tarvittiin yli kyytiä. En muista montako kymmentä ruunua me annettiin niille rahaa. Olisiko 50 ruunua annettiin? Ei hirveä raha on 5 €. Siihen aikaan varmaan oli 5 €. Tämä kurssi oli 10 pinnassa, niin 5 € suunnilleen. Se. Summa, niin se kävi viemässä pojat sitten sillä golfireuhkalla meijät sinne mökille. Siitä oli, täältä oli keskustasta matkaa. Tuli sitä varmaan joku 3 kilometriä. 3 kilometriä sinne mökille matka, niin pojat kävi viemässä ja antoi puhelinnumeron niin vielä, että jos tarvitte kyytiä, niin kyllä he hakkee teitä. En muista, olikohan seuraavana viikonloppuna sitten niin. Että tota. Soitettiinkin niille pojille, että tulkaa hakemaan. Saattoi se ollakin. aina sitä on jotenkin selvitty tuolla vaikka. Tosiaankaan ne ei silloin. Silloin kun on saanut ruotsia muuta kuin taksomykkä ja vassakut ja äärätsoppa ja ferskotti. Siinäpä se oli melkein se ruotsin kielen taite. Mariestadihan se siinä mielessä oli hyvä paikka olla, kun siellä oli aina tuota suomalaisia. Tämä on no, Electroluxi, iso tehas, mutta mitä ne tekikö ne pesukonneita, astianpesukonneita tuommoisia siellä. No Electroluxin tehas kuitenkin Mariestadissa. Niin saatana kun rupesin paskaa haisemaan kun on pellolle. Siellä oli paljon suomalaisia. Kristiinehamissa nyt ei niinkään ole. Se ei ole semmoinen kuin siinä ei mitään sanota, että isoa teollisuutta on. Niitä ei niitä suomalaisia kappesinyt siinä.
Mariestadia tosiaan, niin sai. Sain kyllä joka viikonloppu niin oikeastaan puhua. Puhua tuota suomen kielellä jonkun kanssa. Tulivat juttu silleen kysymään, että mistä pää ootte ja mitä te täällä teette. No niin, sehän piru loppu virta. Kerkesin vissiin sanoa loppuun. Saadaan sanottua loppuun, niin pari sekuntia ja loppu sähki. Joo, semmoista. Semmosta se oli. Vallossi kesäkeliin. Hallstaviikista ei nyt oikeastaan oo mitään tuommoisia tarinoita, kun mittaa taksikuskisuhteita eikä mittaa ei tullut siellä, että siellä ei ole mitään muuta kuin se pizzeria vai, ja se oli kämpäntien toisella puolella. Kahto vaan parvekkeen oveen rautti ja vilikasi, että onko sillä porukkaa, että kannattaako ne lähteä istumaan. Hallstavikki on kyllä semmonen, jos näistä Ruotsin kaupungeista tai kylistä, niin puhuu, niin kyllä se on Hallstavikki on niinku se minun kotikylä siinä mielessä, että vaikka Kristiinehamissa osoite on ollut, mutta. Kyllä Hallstavikki on ollut aina semmonen. Joo, sen takia, kun siinä oli kans paljon suomalaisia, niin täällä pizzeriassa viikonloppuna niin sai turista pitkät tovit aina, kun ihmiset on milloin 70-luvulla. No, se on sitä ikäpolvea ollut justiinsa, että minun vanhempien ikäisiä, niin että ne on silloin 70-luvun puolen väliin huiteilla, niin tulleet Ruotsin töihin ja osa on eläkkeelle jäänyt tai jäämässä, niin eikö se on mukava aina raattailla. Ja pesutuvan lahikko kävi siellä omakotitalossa, kun asuu siellä, niin. Siellä saa kans aina niin suomea kyllä höpötellä. Se oli täynnä suomalaisia se Hallstavikki. Ja sitten ne mittamiehet. Sen takia minä sitä kotikyläksi sanoin, kun mittamiehet oli suuri osa, niin loistavia tyyppejä kuin olleja voi. Toisaalta kyllä haluttaisiin vähän lähteäkin puita sinne ajamaan, että pääsisi käymään raatilla. Ne kyllä muistaa, ne nimeltään aina sanoo. Nytkin meni sillä Scanialla nyt silloin 2 vuotta sitten sinne. Niin, kun se piti käydä ensin vaakakortti tekemässä siellä ja sitten tuo se portin aukaisukortti, että se aukaisee sillä tunnistimella. Piti ensin kuormapäällä ajaa sinne mitta-asemalle ja käveli sinne mittakoppiin sisälle. Ja se oli hyvä, että oli se mikä oli se vanhemman äijän nimi, pirukoneen muista sen nimi. Minna on vähän pitempi semmonen harmaa hiuksinen vanha ukko. Se asui siinä lähellä. Mä ajattelin niin ison lanssi siitä. Sillä lastarilla lastattiin sitten sen talon takkaan. Niin, käveli sinne mittakoppiin sisälle ja se ei ottaa tietokoneen ruutua kahto siinä ja se seisoi siinä ja oli käjeet taskussa. Se oli hyvän näköinen, kun se kahto tälleen näin sinne ovelle, sitten kahto sinne tietokoneen ruutuun, sitten tälleen näin äkkiä käänsi pään takaisin. Petri, ootko sinä tullut takaisin tänne? Ootko sinä muuttunut Hallstavikkiin? Sanoin, että en ole kuule valitettavasti muuttanut. Tuli vaan ainakin ekstra piilinen tänne. Tarvittiin apua täällä. Minä ottaa ainakin 1 kuukauden varmaan tässä ajaa. Oi, että on mukava, että tulit kyllä takaisin. Että mitä sulle? Sulle pitää varmaan vaakakortti ja porttinkortti tehdä. Ja mitä muuta? Minä tein, no siinäpä ne oli.
mitä tarvii. Että... Eihän siinä aletaan kirjoittelemaan papereita tuossa. Ja no ei siinä. Tehtiin. No niitä tuli sitten niitä mitä kuorman mittaajia siinä. Minä sitten että se on semmoinen pikku koppi on siinä, missä niin kuin hoidetaan ne asiat. Minä ajattelin, minä tuun sen oikein, niin sanotusti oikealle puolelle. Kun minä ei monesti niin käveli vaan suoraan sinne, missä ne se on niin kuin naputtelella tietokoneella. Niin käveli suoraan siitä sinne toimiston puolelle vaan aina. Silloin kun omalla autolla ajoin siellä. Riippui tietenkin kuka oli mitassa. Töissä. Jos ne oli nämä mukavat, niin se Jari Hissö, niin sekin oli suomalainen äijä. Hörnsöldsvikistä lähtöisin, mutta sillä on vanhemmat Suomesta ja Ruotsissa asunut koko ikänsä. Niin... Joskus saatettiin pitkään illalla varsin, kyllä 12 asti illalla auki, niin joskus 10 aikaisin kun menit. Ei sinne kukaan enää tuonut silloin ilta myöhään, niin ihan yksittäisiä autoja saattoi tulla kuormia. Saatettiin joskus tuntikin istua siellä mittakopissa ja höpöyttäin. Ja joo. No se lähti sen järjestettä pois ja siihen tuli vähän semmonen tympää hankalempi ukkeli niin sen tilalle töihin siinä, niin. Sen kanssa ei oikein mennänyt alkuun pärjätä, kun se oli just semmonen, se ei niinku ymmärtänyt yhtään sitä, että kun ei kunnolla osaa ruotsia puhua, niin se niinku heti hermostui, jos ei niinku, minä en ymmärtänyt mitä se yritti selittää, niin se heti hermostui se äijä. Ei se sitten tota... Se tuli se minun kaveri, se Patrikki, mikä Halstavikissa asuu, niin yhtä aikaa kerran siihen mittakoppiin, niin minä sille jo sanoin aikaisemmin jo. Mä että kun se on niin hankala se ukko, että se aina suuttuu, että kun ne osaa. Se oli sanonut sille, että tuota ymmärtää, että se on hänen kanssa ajaa samoja ajoja. Että sehän muuttui se suhtautuminen sitten. Ja nyt siis oli, kun minä kävin silloin, niin ei se kysy, että missä nää on. Minä että no, minä nyt vähän ylempänä asun tuota, siis tämä hankala äijä, niin että missä nää nyt on. Minä että no, tuolla on minä napapiirin alapuolella asun, että kämpiltä on 10 kilometriä napapiirille, 15 kilometriä napapiirille matkaa. Että voi kauheutta kaukana. Mitä nää täällä teet? Minä että no, ekstra piilinä. Se sitten kyseli kaikki, että miten minä sinne tänne on niin ajautunut. Se levitti sitten tilanteen, että miten tänne on niin kulkeuduttu tänne pohjoiseen. Sitten mä en hetkenä muuttaa tänne Halstavikkiin sitten takaisin. Minä ottanut toivottavasti, mutta en nyt tällä hetkellä. Se oli kyllä. Se Jari lähti siitä pois, se meni Fortumin tuonne lämpövoimalalle Märstaan. Märstaa siellä, eli Arlanda Stadia, kun se on. Ei kun Märsta se on se paikka, kaupungin osan nimi siinä. Arlanda Stadia on vähän eri kohdassa siinä. Kuitenkin siinä Eurostoppi on se iso semmonen hotelli ja siinä on isot tankkipaikat. Ja onko nyt ostoshommia muuta. Niin. Siinä on takana ne Fortumi. Lämpövoimala, niin se Jari muutti sinne niin mittahommiin. Kun sanoi, että hänellä on ihan sama, onko hän Halstavikissa vai siinä, että hänellä on sama matka kottoa kumpaankin paikkaan. Ja siinä se oli hankala se toinen mitta. Voi älytön, mikähän se oli sen Janne Erik, Janneksi sitä sanottiin kuitenkin. Vaikka kuin maalasit, kato kun eihän ne ollut ne energiapuukuormat, niin nehän saattoi olla semmosia, että siinä oli 8-9 eri myyjän puita, kun eihän ne ollut kuin semmosia varttinippuja ja puolikkaita nippuja, semmosia ne kuivajaiset, niin aina lanssissa. No niitä kun piirtelet niitä viivoja sitten joka erään jälkeen se kylkeen ja sitten sattui vettä satamaan tai jotain. Tai sitten, että se jäi vähän piiloon, se jonkun erän viiva. Niin hirmu huuto aina, että miten näitä mittaa näitä kuormia, kun ei näe näitä viivoja.
niin sille piti olla sitten näyttämässä aina. Se piti olla keppiä laittamassa sinne, kun se kepi nyt missä alareuna, niin piti olla aina kävellä siellä itsellä auton rinnalla, vaikka ei olisi tarvinnut, kun olisi se pystynyt, kun siinä on se koukku siinä päässä. Niin se olisi voinut laittaa se sinne. Ja ei, se piti aina sinne olla siellä passaamassa sitä keppiä, että se on oikealla kohdalla. Sitten sanoo sieltä alhaalta päästä, kun näkyy värejä, että no siinä kohdalla, siinä välissä on nyt se raja. Ja näille Jarille sitten sanoo kerran, että tuo ei tuo Jannen kanssa, tuon kanssa ei tuo niin ei lasta eikä paskaa tästä hommasta. Että se ei mitään muuta kuin huutaa ja mesua ja että kun merkit on väärissä, että no ei sinun kuormissa kyllä niin mittassa valittamista ole. Että no yksinkertaisesti, kun on niin siistiä ne kuormat ja varmasti on viivat niin, niin kuin pitääkin. Että se on vaan niin hankalaa, että hän ei tuu sen kanssa, ei millään lailla toimeen. Niin sehän sitten, kun se on kato aamu, siinä niin kuin kahta vuoroa mittasivat niitä autoja. Niin se Jari sitten sanoi, että oliko se sillä, että se oli aina parillisella viikolla Jari oli niin kuin päivävuorossa, kun minä ajoin yksistään silloin aika paljon siinä, niin päivävuoroahan minä aion niin se muistaakseni, että se oli parilliset viikot oli aina Jari päivävuorossa. Niin se sanoi, että jos et käy pitkään aikaan ja kuitenkin tuut parillisella viikolla, niin saattoi mennä joskus 2-3 viikkoa, etten käynyt ollenkaan siellä. Ja sitten taas yhden kuorman sai jostain kerättyä ja kävin viemässä sinne, niin sanoi se Jari sitten, että ennen kuin alat keräämään kuormat, jos mennään vaikka 3-4 viikkoa menneet nyt käy täällä, että ja kuitenkin tuut parillisella viikolla, niin soita vaikka häläri siihen mitta-asemaan, että kuule, että kuka vastaa puhelin. Ei, minähän sain puhelinnumeron siihen mitta-asemaan puhelimeen. Ja taisinpä pari kertaa soittakin siihen. Kuulin, että kuka siellä vastaa. No, Petri, sittenkö se Jari vastaa, että no Petri terve, että ei kun minä vaan kokkelin, mutta kuulin, tunnistinhan minä äänestä, että sinä olet, että minä vaan kerään sulle tuosta kuormaa, että minä olen varmaan pari tunnin. Joo, ei muuta kuin ollaan, tulee vaan tänne. Mittaillaan kuorma pois. Nämä on tämmösiä reissujuttuja. No yhtä kertaa ei ole kuorma jäänyt päälle sen takia, että ei ole saanut selvitetty, että mitä on kyyvissä ja miksi on kyyvissä. Kyllä ne on aina jotenkin saanut selvitettyä. Tuollahan se oli tuolla etelässä hirmu hankala, kun se murrehomma semmoista, että eihän ne niinkö älynnäkö ne on edes kirjakieltä tuonne etelään, kun menneet. Täällä melkein tohtisikohan tuota Piru lähtee. Saa ensi viikolla saapisen Audin, niin pitää tuossa huimistella, että jos ajelis tuota, jos kesälomaa sightseeingin ottaa, sitä ajas tuota Suomen puolella ja ajelis Turkuun ja sieltä sitä laivaa ottaisi. Ja siinä näkisi Turkuun mennessä niin käydä kavereita moikkaamassa ja laivalla yli sitten. No vaikka Naantalista tuonne Kapelisääriin jos menee, niin vielä parempista vähän aika paljon lähempänä. Kato, otanko 5-6 ja niistä kuusi. Kapelisääriin jos menee, niin se on vielä lähempänä Halstaviikkiä sitten. Kun siinä käy perkele hotellia siinä hallissa, se on se yksi, mikähän se oli sen nimi, asuttiin niin ja siinä no, se on niinku bed and breakfast paikka oli se, missä asuttiin. Niillä oli hotelli siinä kylällä, vaan niillä oli niin järkyttävät hinnat. Sehän oli, paljonko se viikko maksoi, sehän oli hirveä hinta, niin se viikko maksoi siinä, niin
Se vissi on ainut hotelli. Se on vaan hankala sillä mennä siihen Alstavikkiin kuin sinne niin majoitusmaahan. Jos ei sitten ole jälkeenpäin ei tullut katsottua, niin onko siihen tullut mitään hotellihommaa. Menis pariksi yöksi siihen ja varsinkin kun tietää missä se mukava mittamies asuu, niin se vanhempi äijä sinne. Kyllähän siinä oli semmoinen grillipaikka, niin siinä oli hyvä iso piha siinä. Joskus oli kulukissa, niin käyttöön grillillä syömässä ja siinä oli kauppakin sitten sinne päässä. Niin. Ajas vaan pihaa ja kävis sanomatta miten menee. Se oli silloin kun minä olin 2 vuotta sitten siellä, niin se oli silloin vaimon kanssa lähdössä häämatkalle silloin. Sehän oli alkukesää, kun me olin siellä. Oliko se lokakuu sillä samalle vuodelle? Niin, ne oli lähdössä tuonne Turkki, Kreek, minne ne oli menossa? Jonnekin ne oli menossa, ne oli all inclusive matka. Oli 2 viikkoa, oli 5 tähden. Hotelli, kun se oli vienyt. Se sanoi, että katoppa, kun hänellä on tämmönen loma täällä, että hän on vaimolle ostanut. Vaimo ei tiedä tästä mitään. Katoppa Petri, se näytti puhelimesta sitä matkavarausta sähköpostia. Näytti kuvia siitä hotellista, millä tulee mukava lomaa teille. Se, että kaikki on. Se, että hän otti, että ei tarvitse mitään maksaa. Että lompuukin saa jättää hotelliin, sitä ei tarvitse. Minä että meinatko ottaa olutta ja viiniä, se on ihan varmasti. Ja altaalla puulilla makkaa aina. Päivät pitkät makkaa siellä, se on ihan varma asia. Olisiko se piru ollut, että se oli 40-vuotis hääpää? Niin se taisi olla. Kyllä se taisi olla, kun sehän oli, se jäi eläkkeelle yhden kerran silloin, kun minä olin omalla autolla siellä ajamassa. Kyllä se oli mullekin silloin, kun minä menin nyt silloin, niin vähän yllätys. Mä, että mitä sinä täällä, että sulla piti olla pansuunilla jo. Sä, että ei. No, tai joo, mutta joo. Vähän huono on se eläke. Niin. Ja sehän oli silloin 2 vuotta, eli se oli korona-aikaan se oli, kun ei oikein mitään niinkö pysty tekemään, mihinkään pysty niinkö sillä lähtemään. Se tähän, että se on sama kuin ne kysyy biometrialta, että sillä mittafirma, että tuutko töihin? Hän luppaa sitä samaa tuottu eläkkeen lisäksi tienata vähän rahaa tässä. Tuski oli mikään köyhen ja kippää äijä, mutta kuiten niin ajan kuluksi. Kun se alkaa väylässä vesi laskemaan, kyllä se vissiin alkaa. Näitä on mukava muistella näitä, mutta ei aina ihan kaikkea kehtaa levittää, ilkiä levittää. Varsinkaan mitä on porukalla käyty noita reissuja, kun on oltu tulleet jatkien kanssa liikenteessä. Siinä on niin monta osapuolta, niin ei kehtaa tuota. Yrittää muistella näitä, mitä omikseen on tuonut. Paljonhan minä olen yksistään ollut, tai suurimman osa yksistään on ollutkin. 10 vuoden aikana, että ei ole muutama pari-kolme vuotta ollut vaan niinkä tavallaan kollegoita. Kenen kanssa on liikuttu. Toivottavasti ei liian tylsä ollut. No tulihan se tässä, joo, silloin
syystalaa, milloin sillähän oli kans tämmönen muisteluvideo kottia. Eli olisiko se silloin ollut joku hyvä keli, kun se tuli selvitettyä tarina. Nyt on niin mahtava kohta ei aurinko nousee tuosta. Niin, tulee vähän semmonen hyvä fiilis, hyvä keli, kun alkaa muistelemaan noita mukavia juttuja, mitä on sattunut ja tapahtunut. Mä muistan, kun mulla oli kuski, se Mikko oli Suomesta. Ja meni sitä Saffi-akselista, kun se peltirunko, eli prässätty Saffi, se integraaliakseli. Ja se on sitä prässättyä peltiähän on ne kynkät niissä akseleissa. Silloinkin niin ei muuta kuin netistä katseltiin vain, että onko täällä mitään metallipajaa tai muuta tai paikkaa, missä pystyy laittamaan. Yleensäkin tämä metallipaja, että saadaan kaasupilliä ja sun muuta käyttää. No, siitähän löytyy sitä Hallasta Vikingilään kuppeista sitten. Pitäähän nyt kiinnottaa kaikkia semmoisia kulukutasoja ja mitä kaikkea niitä kiinnittää teollisuuteen. Niin. Meni tosiaan se akselikynkkä poikki. No ei, sehän aamulla sitten alettiin kyselemään. No Mjölpystä löytyi sitten MVP. Joo, MVP-tehtaalta. Sieltä löytyi semmoista, missä oli vahvistetut. Ne kynkät. Niin kaksi akselia, ne oli... Maksanko minä 24 000 ruunua niistä kahdesta akselista. Niissä oli levyt paikalla, jarrulevyt paikalla. Ei, minä jäin sinne pihalle Saatiin vielä siitä metallivirmasta, niin transporterilla aina. Se lähti se Mikko hakemaan sieltä Mjölpystä niitä akseleita. Mitä sinne tuli matka? Tuli ihan sinne vissiin lopulle 300 kilometriä matka. Minä perrutin kärryn siihen metallipajan tallin kulmalle ja ei muuta kuin tunkkaamaan keula ilman ja rattaat ja lokaasuojat pois. Ei muuta kuin aloin akseleen ilmanletkuja ja satuloita irrottamaan ja akselin kynkän pultin irti. Ja minä sain yksistään se akseli siellä irti ja nosturilla siirteli sen sivuun. Ja se muistaakseni oli vielä, että se jätettiin sen rikkinäinen akseli sinne metallipajan pihaan, niin se taisi olla. Minä kävin sitten, kun minä Hallasta Vikingistä lähdin pois, niin kävin hakkeen sen matkaan ja vein sitten. Minnehän se meni, vein minä Kristiinen hammiin, niin sillä pantiin sitten romulavallissa. Näin se Mikkohan tuli sitten, minä olin saanut jo hyvissä ajoin sen pois sieltä ja se akseli ja Mikko tuli sieltä reissun päältä, niin ei muuta kuin suoraan yli pussulat ja kaikki paikalla. Oliko se, että ne oli laittaneet sillä pussulat paikalle niihin. Sehän Mjölpyssä sitten niihin akseleihin. Ja no sehän tuli iltapäivällä takaisin sieltä, yhtä kyrpää kävi mutka ajamassa siellä. Ja ei muuta kuin alettiin pulttaamaan akselia alle. Ja se oli samalle illalle vielä ajoko. Oliko se vielä, että se oli perjantai-päivä, niin se taisi olla. Tosiaan kuitenkin sille perjantai illalle, niin se iltapäivällä pitkällä, niin alkuiltaan. Niin sehän oli taas MST, niin liikennekelepon. Vanteen laijasta otettiin vaan mitat, että tulee suoraan. Olikohan vielä niin, että ei alkanut edes rattaata syömään. Joten niin muistelin, että se sitä ei tarvinnut käyttää suuntauksessa edes. Ei, kun se oli peo perjantaina tuli ja me lauantain aamuna alettiin laittamaan. Joo, kun se oli se äijä sanoi, että soittaa, milloin ollaan menossa sinne pihalle. Niin hän tulee aukaisemaan teille talliovet. Se jätti meille talliovet auki se äijä sinne. Se, että Hallista, mitä tarvitta, niin ottakaa. Ja sanokaa, mitä te olette ottanut sinne. Ei me sieltä tarvittu, kun kaasupilliä ja
No tarvittiin vaan jotain lekaa ja semmoista vähän lyöntitavaraa semmoisia. Ei niinku oikeastaan juuri mitään semmoista kummosta tarvittu sitten. Toi vielä Tommi. Tommi oli se äijän, niin olikin. Niin se sanoi, että ei mitään. Sitten kun tavallaan mitä soittakaa, hän tulee laittamaan oven lukkoon. Nää oli ihan leppoa akselin vaihto. Ihan ikinä ei tietty koko versiosta mitään. Siihen vaan peruutettiin kärrypi, että tässäkö me laitetaan. Joo, siinä on vaan, että sanokaa mitä tarvitaan, niin hallista löytyy. Ihan outoja ihmisiä oltiin, niin jätkä sanoi lauantaina, että hän tulee aukaisemaan teille ove, että saatte tarvikkeita, mitä tarvitsee. Ja justiinsa tämä on se, mitä minä tykkään Ruotsissa, se, että autetaan siis ihmisiä, jos on, mutta toisella on niin sanotusti hätä, niin sitä ei niin kuin jätetä omaa onnensa nojaan. Maksettiin sille tietenkin vuokraa sille äijälle siitä. En muista paljonko se, mutta se oli joku ihan mitätön summa. Tarvittiinhan siinä, niin kuin, olihan meillä sähköjohto siinä koko ajan ja muuta, niin mutta eihän siinä nyt hirveetä kulu mitään sähköjä eikä mitään sen kummempaa. Mutta maksettiin sille semmonen pikkuinen nimellinen korvaus. Saattiin käyttää sinne sitä pihaa.